3 vuotta. Mä vaan aina silleen... No, paljon. Voi jälkeen päin kyllä sitä. Niin, no ne on vähän erilaiset sinne. Oikeasti näetkö sitä Juliania, kun sä pyörit siellä reilussa? Sieltä näkyy vielä se pyörittäjäkin pikkasen. Joo. Se on aivan mieletön. Mä ketjun pyörittää tässä jotain. Ja mä en ymmärtänyt, miten se sytyttänyt itseään palamaan, vaan se on semmoista vaatteet päällä. Se on semmoista liekkuvat housut. Se minua kiinnostaa eniten just mitään johdassa. Ai joo, se on sormet siellä. Kyllä, jos muu. Okei. Paitsi että ne lähtee työharjoittamaan. Siellä meidän luokalla on ihan hyviä tyyppejä, niin kuin Juhala ja tota... Oh, joo. Opettaa viimeisen opettajan, kun lähtee siirtyä. Joo. Jumalauta. Sanoks, et sun tunnet mua? No mä oon lukenut 100 sivua sitä omiaan täältä joskus, mutta en oo sen enää. Mä en niinku, ei vittu.